Me katso! Anteeks mä aivasti? Onks muuten kahvi? Ei, no kun mä kysyin sitä, mut mä otin nyt tänne. En mä tänään. Mulla on muuten aika jännä juttu sen kahvin kanssa. Tuli tähän kahvista mieleen vai? No siis se on semmonen niinku... Siitä on tullut sellainen niin kuin luonnollinen laksatiivi meikäläisellä oikeastaan. Et siis sillä vitun sekunnilla, kun kahvi niin koskettaa mun huulia. Joo, siis hirveä ripuli. Mulla on sellainen 50-50, että joko kahvi on silleen, tuntuu hyväs masulta, tai sitten 5 sekunnin päästä silleen, tiiäks, haulikko vaan silleen. Ai! Mulla on enemmän sellainen niin kuin raketin peräroottori. Että se on sellainen... Nousen 2 metriä. 2 metriä pöntöstä ylös. Tämä on nyt Zara. Kato se swag walk. On kyllä aika silleen, vittu, hips don't lie, näinkö sä? Kato nyt tuota swagger on. Siis toi on, siis kaikkien lisäksi mä tykkään tästä, miten sen käsi menee. Piti just sanoa. Koko vitu hahmon läpi. Sitä ei ois kiinnosta. Ei me oteta nyt ainakaan vielä webcamin. No siis me halutaan olla ilman paitaa edes vähän aikaa. No siis, niin. No sitä mä en ymmärrä, miksi sä oot ilman housuun. No siis, miks et sä? Niin, mutta siis mä ymmärrän, okei, sä olisit voinut ottaa housut pois, mut... Joo. Miks sä et myös alkkarit pois, tyyt? No siis, tää on niin mukava sohva. Tuntuu mukavaa mun paikoissa. Paina hyppyy, N, Y, T. Tää ei oo itseasiassa hyppy, tää on ota käsi aseeksi. Get it, käsi ase. Aaaaah, se niinku käsi! Mikä on hyppynappi? Ympyrä. Tänne swag-nappi. Sit mä arvan, mikä mä ostin myös. Mä ostin siis Crash Bandicootin tämän. Ja arvassa kolmas legendaarinen peli, mikä mä ostin. Kolmas legendaarinen? Leikkari ykkösen peli. Mä voin antaa vinkin, se on Disney-peli. Mä ostin Herkuleksen! Herkules, niin tietenkin! Herkupyl, se oli rahaa. Hae se. Missä? My excellent sense is tingling. Missä on rahaa? Vasemmalla. Excellent. Sir Daniel Excellent. Mitä tää? Se on hyvin surullinen ovi. Kyllä, se on... Kato se, ues se. Sitä on pilkattu lapsena varmaan. Niin. Pilkattu. Tiedätkö, se on niinku puusteetun näitä? Siis mehän tehdään tän 100% vittu. Eiku, itse asiassa toi Chalice-juttu tarvitaan, koska sit pääsee vissiin sinne Hall of Heroesiin. Ja se Hall of Heroesissa on aseita. Joo. Ja... Pillua. No niin, mitä se nyt heittää tosiaan? Ensin on kontrolleri, yksi batteri ja mä ihan sitten teipä. Puhelin, joka on ihan helvetin hyvä puhelin by the way. Kannattaa huomata tää puhelin. Joo, siis tää on niinku paras puhelin, jos joku haluaa maksaa meille, mikä tää on. Niin. Ei. Hetkinen. Mitä sä teet? En mä tee mitään. Iso käsi. So, even from the shackles of death, my enemy pursues me. You're too late, Fortescue. Already my army has risen. What up? Siis, why? Se puhuu täällä, sit kohtulee Fortescue silleen. Mä en kuule sua, saat se vittu! Mä en päällä! Toiset. So, my enemy is still pursuing me. What? Mitä? Mitä noin vihreät on tuolla helppoa? Puita. Miks tuossa on pääkallo? Älä avaa sitä. Sulla tulee selkää kohta yks. Et sä nyt uskonu. Oot sun huomasit tuolla salaisuus. Ja siellä on paljon salaisuuksia. Tuhansien saisuuksien salainen maa. Joka tuhansin laavajärvin juostas naat. Katajainen kansa jo... Hyppä nyt vittu! Sen bookcasein takannu secrets. You lied to me. I'm gonna get you! Oh, nice. Next it's time. The one and only Deepu MLG. Muskia rauski! Wow. En jää. Wow. Onneksi tässä ei pysty putoamaan kaanata sitä, what the fuck. Mä katon vielä tän. Excellent. Onneksi tässä ei voi pudota kartasta. En mä ajatella, että se voi tapahtua vittu.
Tämä peppu kakka mukava on kiva, jee jee. No mulla se päässä oli biisi. Tyrannosaurus rekt. Ei vittu taas! Siis tuo knockback nois Siis toi knockback nois on aika vitun ärsyttävä. Kato nyt. Kilsa taaksepäin. Lopettakaa ne kivijouksentäminen! Ai! Aivan. Kato nyt. Noni. Nice. Nousko. Niin on silleen, fuu. Se yks oksi silleen, bäh! Ei se huomaa, bäh! Tuolla. Piikke. Tuolla? Piikke. Onks täällä jotain? Piikke. Kato! Malliamme nostakke! Kyllä sä takaisin voit hypätä sit sieltä päähuoneesta varmaan. Se varasti sun miaka! Aha! Vittu mikä mustalainen. Mä mietin, jos mä lopetin lyömisen yhtäkkiä. Älä nyt kuole. Joo, no niin. Hyvä! Oh fuck! Sä taas vei sun miaka! Jumalauta! Miks sä annat niiden varastaa sun miaka? Kill them to death with murder! Mitä? Sä pystyt heittämään sen kanssa. Näköjään. Miksi se kuolee? Koska sä heität sun kättä koko ajan johonkin helvettiin! Aa, toi vihreä on muuten sun tähtäin. Mitä se on? Se on sun inventaari sun. No, it's not. What? Se missä vei sen tänne, tosta reiästä. Ehkä. Toi. Oh my god. What? Onks se täällä? Mä yritän päästä sitten huoneeseen. Oota, mä... Ei se kyllä nyt vittu. No voi kyllä! Excellent, excellent! Tää on sun ongelma. No voi jumala! Tää on sun ongelma elämässä. Sä olet ihmiset, joilla on viedä sulta asioita. Mä oon kiltti. Nyt mä en nyt tänne mene sinne! Sä oot Mä menen nyt takaisin sinne. Hei, mä takaisin sinne hautaan. Mä tarvin sen vitun miakan sitä bossia varten, vittu. Hei. Mennään hakemaan sinne. Älä me... Fisu. Mitä? Onnea matkaan. No fuck. Get fucked. Mitä? How are you doing for weapons? No itse asiassa kaikki. Itse asiassa. No niin. Ei me mitään miekkaa. Niin. Nyt Fisu. Älä kadota. Ei. Tätä vasaraa. En mä, ei. Siinä on yksi erilainen, ei vois vastaa oikeuteen. Nyt sä rikoit sen. Ei purke. No näinkö jää itse asiassa, joo. Hienosti hoidettu. Mieti oikeesti, jos meillä olisi käsikirjoittajat, kuin siisti se olisi. Mieti oikeesti, jos... meillä... ei olisi kassihikeä. Se olisi kyllä... utopia. Se on aina huono puoli kertaa. Fysiikko kusee mun nilkkaan ihan koko ajan. Se on joku kakka tai... EI! Tätä me just tarkoitan! Se menee sen animaation mukana. Mut mä haluan, että sä koetit kerran, siis kun mä työn tässä siellä hetkellä. Noin. Koita työntää se pois siitä, ja sit ei hukkua. Ei, mä oon Fisu! Voi ei, mä putoan! Vittu, mä sanoin, että sä kuolet! Seems legit. Okei, no niin. Mun täytyy tryhardata tää, eli mun täytyy olla hiljaa. Fisu viihdyttää katsojissa aikaa. Okei. Kerro meille sun lapsuuden tarina, kun sä olit Venetsiassa pieni poika, joka teki bambutuoleja ja ruokki nälkäistä perhettään ja laski pulkkamäessä alteilla. Joo. Eli mä olin pikkulapsi Venetsiassa ja tosiaan meidän vanhemmat ei saanut mistään työpaikkaa, niin mä menin siihen siihen, missä se kirkko, minkä Da Vinci suunnitteli, mä menin siihen eteen, mä tein bambustuoleja.
Mä ajattelin, että jos mä myyn niitä niinku ihmisille, niin mä saan ehkä vähän rahaa, niin voi ruokkia mun nälkästä perhettä. Sitten kävi silleen, että sen yksi maailmankuuluisa bambukeräilijä näki mun tuoli. Ja silleen, että tuo on muuten kaunein bambutuoli, minkä mä oon ikinä nähnyt. Ja se osti sen 10 000 eurolla. Bambu-rahalla. Joo, bambu-eurolla. Ja silleen, että vie perheesi vaikka Alpeelle. Sitten me lähdettiin porukalla, mä keräsin mun pamput ja me lähdettiin Alpeelle. Mä keräsin sun pamput. Sulla oli myös siis pamppukokoelma. Joo, niin. Eli mä pamputin itteni sinne Alpeelle. Sitten mä ostin sieltä mä yritin ostaa sen muovisen kelkan. Niitä ei myyty. No, se sä olit alaikäinen ja sä et niin, voi ostaa. Niin, mulla ei ollut henkkareen mukaan. Vittu! Liian mielenkiintoinen tarina. Long story short, mä tein pampukelkan ja menin siellä Alpeen alas. Vittu! Ei vitsi, me ollaan ekaa kertaa täällä! Tämä on täysin uusi kokemus! Tämä on aivan uusi paikka! Ensimmäinen kerta, kun minä teen asioita täällä. Mun puolustuksessa me ollaan ekaa kertaa täällä. Ei tosta. Mä en voi tietää, että niin tapahtuu. Ei. Siis! Hei! Whoa, oh. Hiilaa kovempaa. Ei, ei. Ei kun joo. Äärirajoilla! Onks kuulissa? En. Mikä se on? Cheeky uusi biisi. En mä kuulemme Cheekyä juurikaan. En mä muista, miten se melodia menee ihan tarkkaan. Se on äärirajoilla. Jotenkin tolleen. Se on loistava biisi. Tiedätkö, missä Cheeky on siinä biisissä? Joo. Se on äärirajoilla. Tiedätkö, missä mä olin, kun mä putosin tästä kielekkeeltä? Mä olin äärirajoilla. Tiedätkö, mitä mä käytän, kun mä laulan? Äänihuulia. Tiedätkö, mihin mä nyt menen? Vihreään fountainiin, joka loppui. Tiedätkö, mihin mä menen, kun se loppui? Äärirajoille. Jumalaa. Muistakaa lapset, jos koira hakkaa teitä kohti, niin koskaan sitä päijälöäkään osana. That's horrible advice. Joku mies internetissä käski lyömään koiraa vahtaralla. Isä! Isot pojat netissä kerto! When shit goes down, you must be in the toilet. In the toilet. Using your ribcage as a toast rack by now. Toast rack. Olis keskellä vahtaraita. Itse asiassa toast rack on sellainen, mihin sä laitat ne valmiit toastit, kun sä oot niinku niin grillannut ne. Hyväksy. Oliks sillä? Joo joo. Ja vaan tehtiin eri tavalla. Niin sen keksi se Sir Toast. Niin se musta tuntuu, että oliks se Vincenzo Toasterone. Joo. Sit en tiedä mitä sitä on kuotettu, mitä se on sanonut, kun se ensimmäisen teki ensimmäisen toasti. Kerro. Toasterino! Älä nyt tukehdu kuitenkaan. Koita olla hukkumat sun olohuoneeseen. Ei! Oi! Oliks se witch talisman tohon soppaa? Hei! Häh? Back seated. Go back to soppa. Hei, tiedätkö mitä Rauski? No? Jos se witch talisman on siihen soppaan? Ei vitsi, sä keksit! 10 pistettä Fisulle ja 100 läppärahaa. Yes. Ja AIDS. What? No. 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 Tää on kyllä ehkä most ribolent katsottavaa. Mä laitan sen jäätävästä peräaukosta. Täynnä muurahaisuja. Onks kurkanut peräaukon sisään? Tässä, tässä on tää vasen supistajalihas tässä näin. Tässä on lonkerot. Supista ja tässä on lonkerot, mitkä kaikkien peräsuolista löytyy. Joo. Ne on ne, mitkä liikuttaa sitä. Okei. Okay, liikuttaa peräsuolta sillä. Ei vaan sillä kakkaa. Eteenpäin. Niin ne on sillä. Alright, one more coming through, guys. Miksi ne puhuu? No, siellä on myös sieniä aika paljon. Eikä ne maahiset operoi niitä. Aha. Niin kakkamaahiset. Ja sit niillä on niinku työvuorot siellä ja ne vetää tiimityönä. Alright, one more coming through, guys. Hey, you gotta hold it in for a little bit longer, dudes. We got a package to deliver up in this bitch. Minkä takia? Holy shit, guys, sector 8's flowing down.
Get the floodgates open. Let it just go on through. We ain't gonna need any tentacles on this one, guys. Tota... Se on niinku ripulitilanne. Joo joo. Ne vaan sille tees kun padosta avataan ne ylimuotosuojat. Ne vaan sille... Sanoitko äsken, että padosta avataan? Joo. Kakka mainittu, että padosta avataan. Receive the chicken drop. You have helped to free all the fairies from the clashes of the filthy. Ja kirvetä ummetusta, saatana! It's missing a part. Which talisman, maybe? Siitä puuttui keki. Tiedätkö, mihin sä voisit laittaa sen käteesi? No! Takas siihen olkapäähän. Ja niin sä voit laittaa kätes. No. Housuihin. Itse asiassa ota se pois sieltä housuista, mä oikeesti häiritsen sitä vähän. Siis mun vai sun? No molempien. No, fine. No, pitä omissa. Eikö pidä mun? Katsotaan, mä oon aika varma, että tsekkasin yhden reitin täältä. Nyt, oi! Mä en jaksakaan. No kun mä en ottanut happea siihen. No en mäkään itse asiassa kyllä. Vittu mä pyörittää. Juokka oli. Ei nyt se lyö mua pannulla, nainen! On kilari tää muija, kattokaa sitä. Honey, why is baby on fire? Niin. No siellä on kyllä itse asiassa. Paini mua, sorry! Katso sitä. Syö sitä miakaa. Alle njom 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 njom. Aa, nyt mä tajusin, ne liikkuu niinku ne oikeat chakkinappolat liikkuis, eli toi meni vaan voikin päin. B. C. D. Kissa. Kakkaile. Mikäs tuli kun Bob Dylan? Joo. Siinä on meidän Bob Dylan imitaatio. Osso toi meni ympäri. Joo, mä mietin nyt. Ei siis, se oli se pointti. Oliko? Joo. Mitä sä sait siellä? Mä sain sen chalicen täytään. Wow. Haluatko sä pelata tätä vaiheesta? Kädessä se raissi muuten loppuun. Tee. Mä kyllä pelaan sitä arena ihan homona. Niinku ihan homona. Arjotaanko homot pelaa arenaa tietyllä tavalla? Kyllä siellä aika paljon viihdyttää huoneessasi. Au! Au!